No heipä hei ja tervetuloa jälleen Testissä ohjelman pariin. Tänäänhän meillä olisi jälleen testissä näitä primolasuklaita. Tänään olisikin erikoisherkkua, nimittäin valkoista suklaata luvassa. Itsehän tykkään valkeasta suklaasta, oikeastaan enemmän jopa kuin maitosuklaasta. Eli toivottavasti tämäkin on sitten hyvää. Mutta pitemmittä puhetta, ei muuta kuin pakettia auki. Ihan ok. Aika mieto tuoksu, mutta tämän näköistä. Ihan tämmöistä perusvalkosuklaata näyttäisi olevan. Siitäpä lähti sitten. Tuolta se näyttäisi sisältä. Eli ihan on täyttä suklaata. Ei ole millään täytteillä. Ja ihan on hyvän makuinen. Voisi olla vähän voimakkaamman makuinen, että nyt tää on vähän semmonen vaisu, mutta semmonen mietomaku tässä, mutta mut ei oo paha maku, että teet niin hyvää maku silleen, että toivois, että se olisi voimakkaampanakin. Mut kyllä mä tätä nyt ihan tykkään tästä, että vaikka oikeastaan verrata, että vaikka pandan valkoiseen suklaaseen tai näin, että onko parempaa vai huonompaa. Mut ihan hyvä on. Kaiken kaikkiaan sanoisin, että Primolan suklaista niin tähän mennessä paras. Antaisinko tälle nyt vaikka 4/5 sitten? Että en voi mitään, tykkään valkeasta suklaasta. Että valkea suklaa on sun juttu, niin kannattaa nyt ostaa tätäkin ja maistaa itse, että onko sitä hyvää. Että niille, jotka ei nyt valkeasta suklaasta tykkää, niin osaatte sitten tähentää pari tiputtaa sitä arviosta sitten pois, että mikä olisi just sun mieleen, mutta no, kyllä mä tästä tykkään ja varmaan ostan uudelleenkin, joskus ainakin. Eli Primolan tää valkoinen suklaa, niin tää oli hyvä. Tämmöstä testissä tällä kertaa ja eli ei muuta kuin siihen asti. Moro!